Meillä on tänään juhlan aihetta täällä OP Etelä-Karjalassa. Olemme saaneet OP-ryhmän varallisuudenhoidosta vastaavan johtajan Kai Kalajaisen tänne onnittelemaan meidän omaa pesäpallon legendaa. Kiitos kutsusta. Tämä on erittäin hieno päästä tänne Etelä-Karjalaan ja suuret onnittelut Petrille 60V. Hieno juttu. Sitten on vielä toinenkin hyvä syy ja ilo olla täällä Etelä-Karjalassa. Varallisuudenhoidon näkövinkkelistä on ollut ilahduttava huomata, miten suomalaiset on tänäkin vuonna säästänyt ja sijoittanut ahkerasti ja sitä kautta kotitaloudet myös rakentaa omaa varautumisen ja vaurastumisen polkua. Ja kun me tarkastellaan meillä OP-ryhmän sisäisesti, niin tämä Etelä-Karjalan OP on pärjännyt meistä pankeista parhaiten tässä säästämisen ja sijoittamisen tekemisessä, että onnittelut Petrille hyvästä johtamisesta myös siinä. Onnittelut, Petri. Kiitos, Paljon kiitos. onnea, paljon onnea.